Paajanen neljäs finaali takana. Vähän samanlaista kuin kolme aikaisempaa ottelua, eli todella tiukkaa vääntöä tänään. Pari maalia parempi, viimeinen tyhjiä. Millaisia ajatuksia ottelu herätti? Joo, tiukkaa on. Tasasta varsinkin tuloksen muodossa. Mun mielestä pelissä pelattiin tänään kyllä niin suhteessa vastustaa, niin yksi parasta näistä neljästä pelistä. Ja oltaisiin ehkä voinut tehdä pari maalia enemmän. Sitten oltaisiin kaarattu tästä voittoa. Niin, kovalla työllä pääsitte sitten siinä tasoihin kolmannen erän alkupuolella, mutta sitten seuraava vaihtoja omissa kolahteen. Millaisia asioita silloin mielessä käy? No ei siinä, sit vaan eteenpäin, ettei siinä muualta. Et eteenpäin, että pitää tää playoff-maailma semmoista, että hetkessä eletään, jos ajatus juoksee pitemmälle, niin sit käy kylmät. Et eteenpäin pitää sitten lähteä viestämistä maalia, mitä tarvittiin sen. Mitkä asiat sun mielestä johti siihen, että olitte tänään pelillisesti niskan päällä, vaikka se tappio tuli? No en tiedä, ehkä me liikuttiin hyvin, ehkä vähän paremmin, en voi sanoa, että voitettiin ehkä kamppuille vähän paremmin ja sitä, ehkä vähän saatiin pitempiä kulmapelejä kuin aikaisemmin, tää on kotona luonnollisesti parempi pelata, että kotileisin tuki, se tuo lisää energiaa. Yksi välipäivä sitten taas Jyväskylään, miten sieltä lähdetään sitä toista tarvittavaa voittoa kairaamaan? No ei, samoja juttuja mitä tässä sitten, ei tässä enää tämän kanjaa varmasti kavereita hatusta, että tiedetään varmasti minkälaista kiekkoa toinen pelaaja, mitä toinen tekee tietyissä tilanteissa. Että ei se, niistä kuuluisista pienistä asioista ratkea ja meidän pitää kamppailla hyvin ja saada hyviä tilanteita maaleja ja sitä kautta vähän niitä maaleja. Kyllä, kiitos paljon. Kiitos.